No se sisäpiiri on sellainen, että se on niinku sähköpostilista, mihin tulee tieto ensimmäisenä uusista kohteista. Mä liityin siihen sen jälkeen, kun me ostettiin tämä asunto, eli niinku vähän käänteisessä järjestyksessä, mutta lähinnä niinku oman mielenkiinnon takia. Joo, kyllä se on ollut ihan hyvä systeemi, etenkin jos etsisin nyt asuntoa, mutta oon kyllä suositellut sitä parille kaverille jo. Olisiko se, en osaa tarkasti sanoa, mutta olisiko se jotain päiviä tai viikkoja ennen kuin ne kohteet tulee julkiseksi. Julkiseksi, joo.